millainen fiilis tästä tapahtumasta kaikkiaan? Hirveän positiivinen. Ei tästä paljon niin kuin parempaa olisi voinut niin kuin edes niin kuin kuvitella ennen. Että totta kai jo ennen peliä oli tunteet pinnassa, koska tämän joukkueen kanssa siitä on hirveän pitkä aika, kun mä oon ollut, niin kuin, että on kaikki saatu saman koppiin ja johtopaikalle. Niin me koettiin kuitenkin joukkueena älyttömän paljon sen 2-3 vuoden aikana. Sanotaan, me niin kuin oltiin niin paljon ja niin tiiviisti yhdessä, että siitä se muodostui sellainen niin kuin kokemus, mitä mä en ole ainakaan itse unohtanut näiden vuosien aikana. Ja totta kai sitten vielä maailmanmestaruus siinä niin kuin kaiken päätteeksi, niin se oli sellainen päätös sitten tällä joukkueelle. Mutta yleisö mahtavasti mukana, saatiin tänne hyvin väkeä ja niin ihan loistava homma. Kerro vähän, mikä fiilis oli päältä Jere ja Villen kanssa, kun näkyy syötöt näytti löytävän edelleen perille. Joo, se on harvoin niin sitä löytää joukkueurheilussa, että kemia toimii niin kentällä kuin kentän ulkopuolella. Ja me oltiin kaikki siinä mielessä onnellisessa asemassa. Me oltiin samaan aikaan, noustiin niin kuin huipulle ja päästiin kokemaan nuoren nälkäisenä huikeita hommia. Ja se on niin kuin tavallaan siitä saakka ollut, että aina kun pelataan, niin se lähtee saman tien. Se fiilis palaa, että totta kai tämä pelinä oli nyt hiukan erilainen, mihin on niin kuin menneenä vuosina totuttu, mutta ja sitten tietysti niin kuin meillä se, että se ystävyys, mitä me on niin kuin rakennettu ja muodostunut näiden vuosien aikana, niin se on niin kuin kyllä äärettömän iso osa ainakin mun mielestä tätä meidän niin kuin pelaamista. Paljon pelejä ja turnauksia Suomi-paita päällä, niin mikä on se ehkä kirkkain muisto Suomen paidasta? Kyllähän se voittaminen on, ja tietysti olympiamitali on olympiamitali, ja on voitettu pronssipelejä. Mutta niin varmasti niin kun jos ihan tunnekylki mennään edellä, niin varmasti tämä Tukholma kuitenkin sitten monissa muissakin suomalaisissa, niin se meilläkin herättää ehkä ne suurimmat tunteet. Mutta niin kuin sanoin, niin se on vaikea tietysti yhtä yksittäistä asiaa 20 vuoden jälkeen niin miettiä, mutta hienoja hetkiä on ollut. Jos tämä oli viimeinen kerta, kun Suomi-paita on päällä, niin millä fiiliksellä sinä kohta riistut pois? Aina se vähän totta kai haikea, ja tällaisina hetkinä, kun tietää, että niitä kertoja ei välttämättä tule enää, niin silloin sitä vähän ehkä niin kuin sitten antaa aikaa itsellä miettiä niitä menneitä. Kyllä tässä niin kuin, vähän semmoinen niin kuin positiivisella tavalla niin kuin herkkä, tunteikas fiilis.